Moi vaan kaikki, tässä on Igor in Russia ja tää on mun venäläinen Suomi-sarja, jossa mä tutkin Suomen venäläisiä juuria ja taustoja. Tässä jaksossa me ollaan Tampereella ja klikkaa subscribe jo nyt, koska muuten unohdat ja ei muuta kuin lähdetään matka. Ja tsekkaa tietenkin kaikki muutkin videot, Hämeenlinna, Turku, Helsinki. Kaikkialta löytyy mielenkiintoista venäläistä taustaa. Let's go! Näin me ollaan nyt täällä Tampereen ytimessä. Ja asian kuuluvasti tuolta näkyy Tammerkoski Falls tuossa taustalla. Vuonna 1809 Suomesta tuli Venäjän imperiumin autonominen hallinnollinen osa. Ja tämä suurruhtinaskunta oli Aleksanteri ensimmäisen suojeluksessa. Vuonna 1819 syyskuun 10. päivänä keisari ensimmäinen oli läpikulkumatkalla Tampereella ja hän kiinnitti huomion siihen, että vesivoimaa ei hyödynnetty tarpeeksi täällä Tampereella. Aleksanteri mieltyi Tampereeseen ja vuonna 1821 teollisuustaajama sai vapaa kaupungin statuksen. Tämä status antoi kaupungille teollisuuden harjoittajille huomattavia etuoikeuksia. Ja vuonna 1835 tänne Tampereelle ilmantui uusia kiinteistöjen ja tehtaiden omistajia. Joukossa oli muun muassa Georg Adolf Rauch, eli Nikolain ensimmäisen hovilääkäri. Karl Samuel Nordbeck, Baltian saksalainen viidennessä sukupolvessa, tuli jatkamaan tänne Tampereelle 20-vuotiaana isänsä työtä kuoleman jälkeen. Täällä oli myöskin saksalainen Ferdinand Uhde, joka oli tehtaanjohtajana, sekä William Willer. 1800-luvun puolesvälissä erään Alemankosken rannalle ilmantui tänne pellava kutomo ja toiselle rannalle kaatopeltitehdas Tampella. Samoihin aikoihin 1800-luvun puoliväliin tultaessa alkoi tuotannon voimakas koneellistaminen. 1800-luvun loppuun mennessä tekstiiliteollisuus oli Tampereen tärkein teollisuuden ala. Erityisen hyvin menestyi triko- ja kenkätuotanto. Koko Skandinavian ja Venäjän imperiumin alueella teollinen kehitys oli kaikkein voimakkainta nimenomaan täällä Tampereella. Kaupungin tehtaalla hyödynnettiin laajasti koneita ja erilaisia mekanismeja, jotka toimivat höyryllä ja vesivoimalla ja myöhemmin sähköllä. Sen vuoksi Tampereesta tuli nopeasti teollisuuden johtotähti ja sinne keskittyi paljon teollisuustyöläisiä, kaikki koska Aleksanteri ensimmäinen mahdollisti tämän hyvällä päätöksellään. Kyllähän tääkin Aleksanterin vierailu, mutta ainakin tämä kotka tässä liittyy. Mennään lähemmäksi. Tää on huikean näköistä. Tää on ilahduttava näky. Tässä aurinkokello tuossa noin. Meitä kiinnostaa tietenkin tuo upea Aleksanteri ensimmäisen kunniaksi pystytetty patsas, muistomerkki. Kattokaa tossa. Alexander the First, Russian Imperator. Tää on latinaksi. Ja tässä myös. Ja takaa pilkistää Venäjän kotka. Upea. Ja Tampereen vanhin patsas löytyy tästä takata. Se on Aleksanteri ensimmäisen kunniaksi pystytetty muistomerkki vuodelta 1819. Tai hänen Aleksanteri ensimmäisen 1819 vierailun kunniaksi pystytetty muistomerkki laattoineen. Aivan upeat.
1819 Aleksanteri ihastui seudun kauneuteen, syntyi kaksi tehdasta. Englantilainen Finlayson perusti puvilla kehräämön ja kutomon, suomalainen Frenkel taas kuuluisan kirjoituspaperitehtaansa. Ja paljon myöhemmin perustettiin pellava tehdas. Tehtaat ottivat Koskesta käyttöönsä useita satoja hevosvoimia. Kyllä, Suomen menestystarinaan on vaikuttanut myöskin Venäjä merkittävästi. Täällä palat Finlaysonin palatsin historiaa todetaan. Palatsin rakennuttaja Alexander Sashaksi kutsuttu upporikas ja lauhkea luontoiseksi mainittu poikamies vietti aatelisen pidättyvää elämää. Sasha ehti asua linnaansa vain runsaan vuoden, sillä kaksi päivää ennen jouluaattoa 1900 hän menehtyi umpisuolen tulehdukseen. Ennen palatsi Alexander asui veljensä Peterin omistamassa kuisessa Milavida huvilassa Näsikalliolla. Sitä keskimmäinen vaunuissa on Sasha, alakuvassa Alexander potretissa. Näin. Palatsilla on kautta historian ollut kaksi yksityistä omistajaa, Alexander von Norbeck ja Keijo Olander. Aivan upea. Ja tässä näin, Leninin museo. Siinä lukee Leninin museo, Leninin museum ja Musei Lenina kolmella kielellä. Nättiä. Tuloa Leninin museoon, Neuvostoliiton alkukotiin. Näihin markkinoivat itseään ainakin. Ainoa ulkomaille sijaitseva Lenin museo. Lenin ja Stalin tapasivat täällä 1905 vallankumouksellisten salaisessa kokouksessa. Lenin museossa sijaitsee näyttely, joka kertoo Suomen ja Neuvostoliiton yhteisestä historiasta 1900-luvun alusta aina Neuvostoliiton hajoamiseen Putinin Venäjään saakka. Näin, mielenkiintoisia juttuja täällä Tampereella. Paikalla pidettiin sosiaalidemokraattisen puolueen hallinnon koolle kutsumana 1906 Suomen torppareiden kokous, joka avasi tien torppariluokan itsenäistymiselle. Tästä näin puistotornissa sijaitsee Lenin museo. Katsotaan, josko tekisin oman jakson tuon Lenin museon näyttelyistä. Katsotaan, anna tykkäys, jos haluat nähdä, miltä tuolla näyttää sisältäpäin. Jatketaan matkaa. Ratikka. Ja näin, nyt ollaan Hämeenkadun ja Aleksanterikadun risteyksessä. Ja Aleksanterikadullahan tietenkin on keisarillinen tausta. Aleksanterin toinen monen muun suomalaisen kaupungin tapaan on saanut nimikkokatunsa kaupunkiin. Ja se on säilynyt 1917 vuoden itsenäistymisajan uudelleen nimeämisistä. Ja Aleksanteri toinenhan on laajasti tunnustettu suomalaisen autonomian vahvistajana ja suomalaisen identiteetin vahvistajana, jonka vuoksi Aleksanteri kadut ovat säilyneet kaupunkien tällaisissa hyvin keskeisillä paikoilla. Tämähän mukava rauhallinen katu, joka yhdistyy kaikkein kiireisempään, aktiivisempaan Hämeen katuun täällä Tampereella. Me ollaan tässä Tampereen Marjankadulla. Samanniminen katu löytyy muun muassa Helsingistä. Aleksanteri toisen positiiviset vivat välittyy myöskin hänen puolisonsa, ja täällä tosiaankin tämä katu kantaa Aleksanteri toisen puolison keisarina nimeä.
eli Maria Aleksandrovna. Tämä katu ulottuu aina myöskin venäläistaustaiseen Amurille, johon me mennään nyt seuraavaksi. Ehkä, riippuu mun editoinnista. Tämä katu sai nimensä 1896, ja 1930-luvulla Tampereella käytiin keskustelua nimiuudistuksesta, jolloin aika moni venäläinen katu kyllä nimettiin uusiksi, ellei sitä ole tehty jo silloin itsenäistymisen aikaan. Marian katu ja Aleksanteri katu saivat kuitenkin pysyä, koska assosioitiin niin vahvasti positiivisiin aikaansaannoksiin Suomessa. Hienon näköinen rakennus täällä Marian kadun varrella. Sopivasti venäläisväriä myöskin tällä kadulla. Anastasia musikaali näyttäisi olevan Tampereen teatterissa esitysvuorossa. Onko täällä ketään? Tässä vielä Marian katu jatkuu ja tämän varrella muuten löytyy aika hieno rakennus. Historiallinen rakennus tai taidemuseo. Ja Helsingissä esimerkiksi ja muualla Suomessa aika usein tuommoinen punatiilinen historiallinen 1800-luvun lopun rakennus viittaa sen venäläiseen kasarmikäyttöön tai muuhun semmoiseen. Ei tässä tapauksessa, mutta mun vibat tietenkin, kun mä tuotan tällaista sisältöä, mä assosioin sen vahvasti keisarillisiin rakennuksiin, mutta on toikin netti. Hienoja puutaloja tossa. Vitsi, tää on hieno. On tää nätti, mukava Suomen toiseksi suurin kaupunki. Se ei ole paljon, mutta on tää nätti paikka itse asiassa. Kyllä tää on tän kuvausreissun aikana myöskin avautunut mulle uudella tavalla. Tää meinattiin nimetä Ilveskaduksi, mutta onneksi ei. Vaan hieno Mariankatu säilytti historiallisen arvonsa. Ollaan Mariankadun ja Satakunnan taitteessa, taitoskohdassa. Tässä on aika hienon näköinen puutaloalue, museo näköjään. Oikein nätti. Ja tässä, en tiedä tietääkö tuo ravintola tuossa kantavansa myös venäläistä historiaa nimessään. Amurin Grove on tuossa. Me ollaan tosiaankin nyt saavuttu Tampereen Amurin alueelle, joka koostuu kahdesta kaupungin osasta. Vähän hiljaiselta näyttää. Ja siellä on Amurin päiväkoti. Mun mielestä tää näyttää jotenkin hyvin neuvostoliittomaiselta Venäjältä positiivisessa merkityksessä, koska ehkä mä oon vaan kuvannut liikaa Pietaria, Venäjän lähiöitä ja pienempiä kaupunkeja. Tää näyttää itse asiassa vähän niinku tää näyttää Kolpinolta. En tiedä, onko tää video Kolpinosta tullut jo ulos. Me ollaan parhaillaan Amurin kaupungin alueella. Ja tosta nähdään hienosti Näsin neula. Ja tässä ollaan nätillä Amurin kadulla tässä Amurin kaupungin alueella. Ja vuosina 1860-70 työläisillä annettiin Tampereen kaupungin alueelta, silloin kaukana keskustasta, nyttemmin voidaan sanoa vain 1,5 kilsaa keskustasta. Annettiin alueita, maapalstoja ja alueen uudet asukkaat vertasivat niitä kaukaiseen Amurjokeen. Legendan mukaan 1860-luvulla ryhmä suomalaisia uudisasukkaita ja löytöretkilöitä saapui Vladivostokin lounaispuolella sijaitsevalla Strielkan lahdelle, mutta monet heistä palasivat pian kotiin. Nämä mielenkiintoiset siirtolaisten mieliin jääneet tapahtumat olivat ajatuksellisena taustana sille, että kaupungin kartalle ilmestyi niin kutsuttu venäläinen nimi. Amurin katu ja Amurin kuja liittyvät tietenkin näihin tapahtumiin. Ratikka. Ja näin nyt ollaan Hämeenkadun ja Aleksanterikadun risteyksessä. Ja Aleksanterikadullahan tietenkin on keisarillinen tausta. Aleksanterin toinen monen muun suomalaisen kaupungin tapaan on saanut nimikkokatunsa kaupunkiin. Ja se on säilynyt 1917 vuoden itsenäistymis
ajan uudelleen nimeämisistä. Ja Aleksanteri Toininhan on laajasti tunnustettu suomalaisen autonomian vahvistajana ja suomalaisen identiteetin vahvistajana, jonka vuoksi Aleksanterin kadut ovat säilyneet kaupunkien tällaisissa hyvin keskeisillä paikoilla. Tämähän on mukava rauhallinen katu, joka yhdistyy kaikkein kiireisempään, aktiivisempaan Hämeen katuun täällä Tampereella. Me ollaan tässä Tampereen Mariankadulla. Samanniminen katu löytyy muun muassa Helsingistä. Aleksanteri Toisen positiiviset vivat välittyy myöskin hänen puolisonsa. Ja täällä tosiaankin tämä katu kantaa Aleksanteri Toisen puolison keisarina nimeä, eli Maria Aleksandrovna. Tämä katu ulottuu aina myöskin venäläistaustaiseen Amurille, johon me mennään nyt seuraavaksi. Ehkä, riippuu mun editoinnista. Tämä katu sai nimensä 1896 ja 1930-luvulla Tampereella käytiin keskustelua nimiuudistuksesta, jolloin aika moni venäläinen katu kyllä nimettiin uusiksi, ellei sitä ole tehty jo silloin itsenäistymisen aikaan. Marian katu ja Aleksanteri katu saivat kuitenkin pysyä, koska assosioitiin niin vahvasti positiivisiin aikaansaannoksiin Suomessa. Hienon näköinen rakennus täällä Marian kadun varrella. Sopivasti venäläisväriä myöskin tällä kadulla. Anastasian musikaali näyttäisi olevan Tampereen teatterissa esitysvuorossa. Onko täällä ketään? Täältä Tampereelta löytyy myöskin venäläistaustainen katu nimeltä Sirppitie. Sinne mä en valitettavasti ihan ennätä. Se on tuolla itäpäässä, kaupungin itäpuolella, mutta nice to know. Ja kiitos, kun katsoit tämän jakson. Tässä oli Igor Russia. Mä kuvaan kaikki Suomen venäläiset kohteet, paikat. Ja toivottavasti tässä oli jotain uutta, positiivista. Suomi on, Venäjä on vaikuttanut positiivisesti myös Tampereen kehittymiseen nykyiseksi hienoksi kaupungiksi. Jos arvostat ja tykkäät tästä sisällöstä, tykkää, tilaa kanava. Matskua tulee niin Pietarista kuin Suomesta. Suomeksi, venäjäksi. Se on moi.